Terve, terve ja tervetuloa seuraamaan Gorelin 65. Adventure Quest Worlds-videota. Tällä videolla ei ole mitään aihetta, en ole siis keksinyt mitään aihetta tälle videolle. Juuri tuli kyllä päivitys, mutta ei tullut mitään semmoista ihmeellistä, mistä nyt pitäisi tehdä video. Mutta alan esittelemään nyt vähän näitä juttuja, mitä esimerkiksi on tullut Adventure Quest Worldsin päivityksen aikana. Aloitetaan vaikka Battleonista. Eli nythän on siis pääsiäinen. Tää siis pääsiäisen teema täällä Adventure Quest Worldsissa jo. Kuten näette. Ja sitten on tullut Natural Predator joku, en tiedä mikä se on. Anyway, pääsiäis juttu on tullut. Ensimmäisen munan saa siis täältä. Ja tuota saa toisen munan sitten. Mä en nyt niitä kerää tässä videossa, mä aina joskus kerään, jos jotakin kiinnostaa pääsiäisjutut, siitä vaan sitten. Kuitenkin. Sitä on tehtäviä hankkia noita pääsiäisesineitä, vuoropaalibania, noita armoreita. Sitten on tullut tämä, Seasonal Shop Spring Items, jotka menevät rareksi, ja sen tokenin saa täältä. Spring token maksaa tonnin. Adventure Coin se ei nosta sitä nytten. Mutta ne ovat tämän näköisen esineet. Noin. Ja sitten ne saa täältä, kun sen on ollut esine. You don't have the required items. Se johtuu siitä, että ei ole tuota esinettä. Mutta jos aiot hankkia nämä esineet, niin suosittelisin sinua ostamaan tämän täältä, jonka jälkeen avatun kaupan ostat ne esineet sieltä kaupasta ilmaiseksi, jonka jälkeen myyt tämän tokenin pois. Jäät siinä voitolle huomattavasti. Koska armorit harvemmin ovat mitään 200 aseen paikkeilla yleensäkään. Ne ovat jotain 500, 400, 400 ja ylöspäin. About-tieralla yleensä 500, 600. No niin, ja sitten tosiaankin, käydäänpä sitten vielä, ei käydäkään vielä, mutta katsotaan siksi tämä. Niin siis Carnival Fortuneen tullut armorisetteja, myös Archmage armorisetteja. Ja sitten on joku Natural Predatori, josta ei ole mitään hajuakaan vielä. Nyt mennään katsomaan. Niin tämä on tämä ihme juttu. En tiedä mikä tämä on. En ole selvittänyt. Täytyy varmaan tehdä enemmän questit jossain vaiheessa. Tänään todennäköisesti teen ne. Mutta en tässä videossa. Tiedätte ainakin, että tämmöinen on tullut. Ja sitten takaisin Battleoniin. En tiedä kyllä miksi menin takaisin Battleoniin. Oikeastaan voisi mennä suoraan vaan Carnival Fortuneen. Sinne vaan. Menen viilille siis nyt Doomiin. Ja pyöritän viilin siellä ensimmäistä kertaa tänään. Ja katsotaan mitä tulee. Todennäköisesti ei tule mitään. Laitan tämän aina tällä. Juu, se oli mulle tässä niinku tullut varmaan 2 kuukauteen mitään. Anyway. Tosiaankin, sitten takaisin Battleoniin. Aika avata Treasure Chestit. Jos en ole mielestä. En ole tainnut muuta avata, mä en ole ihan varma. Katsotaan, onko mä avannut ne. Hankkinut ne. Kiitio. En ole hankkinut vielä tältä kuulta. Elikäs hankin ne tuolta ilmaiseksi, jonka jälkeen sitten katsotaan sitten, mitä mä laitan pankkiin. No Fortune potin nyt ainakin. Mulla ei ole silti ylimääräistä tilaa ollenkaan. Eli mä joudun laittamaan toistaiseksi jotain klassejä pankkiin vaikka. Voisi laittaa oikeastaan kaikki legionit enemmän siksi aikaa pankki. Blade Masterin legion ja Junin. Vähän on tilan puutetta. Treasure chestiä tarvitaan. T-kirjaimen kohdalla. Ei ole 100. Olen aina heittänyt ne kaikki treasure chestit, mitkä mä oon saanut, mä oon heittänyt pois, koska mä en voi laittaa niitä mun reppuuni. Sen takia, koska ne on pankissa jo. Enkä mä jaksa ottaa niitä sieltä pankista. Anyway, sitten mä otan ilmaiset avaimet tästä. Ei tää on ilmainen avain, vaan tässä mä painan ihan vääristä. Noin, nyt on hyvän näköistä. Oikean näköistä toimintaa. Noin, sitten tuli ilmaiset avaimet. Ja sitten avataankin. Tuossa. Avataankin ensimmäinen chesti ja katsotaan mitä sieltä tulee. Ei varmaan mitään ihmeellistä. Legion Nightmare Helm. Miksi mulla on vähän sen tunne? Ihan siisti. Mutta nämä eivät ole rareja esineitä, joten ei paljon väliä, mikä siinä oikeastaan tulee. Se sinne takaisin, sitten avataan uudestaan. Toinen. Sieltä tuli Titan V9 helmet. Tämä selvä.
Varmaan tällä aika loppu päässä. Ehkä joidenkin mielestä tyylikäs. Anyway. Ne olivat siinä ja pankkiin sen takaisin Treasure Chestitkin. Ja pankista otetaan klassit, mitkä laitoin sinne. Jos tää nyt lataisi vaan ton. Koitan nyt avata he oikeesti. Ei voi olla noin vaikeeta. Blade Master takaisin. Ja Chunin takaisin ja Legion. Ihme Legioni takaisin kanssa. Tossa, kun näitä klassia niin paljon, niin menee ihan hukkaa jonkun klassi. Menikö se nyt sinne? Kai se sinne meni ihan sama. Tosiaankin. En muuten muista, sanoinko, että millä tavalla hankein tämän Arcanumarsin klassin, Arcanumarsin klassin, eli tosiaankin minä siis hankein Ravellos, siis rank 10 noin parissa päivässä, jos en väärin muista, juu, 2 päivää, se meni, minulla oli siis nelinkertainen tuo reputation boosti, hankein tämän Ravellos, heti kun tämä Ravellos, tai siis se paikka, se Twilight Edge oli tullut, tai oikeastaan, niin, se Weaver War hankin sen siellä ilmaiskuestilla. En käyttänyt Memberin kuestia hyväkseen, koska se tuli vasta viikko sen julkaisun jälkeen. Siinä ehti ihan hyvin hankkimaan se etukäteen. Tietysti siinä sai nähdä enemmän vaivaa kuin nyt, koska se on helppo hankkia rank 10. Mutta silloin ei ole enää nelinkertaista boostia, kun tuli se Memberin juttu. Että kumpi sitten oli parempi vaihtoehto? Oikeesti. Elikkä, ja sitten tosiaankin, sitten tänne on tullut Ravenlossiin. En tiedä, oho, kirjoitin väärin. En tiedä, onko tullut Ravenlossiin nyt mitään. Tänne on ainakin tullut yksi armori lisää, tänne varamerkeen. Ei ole tullut 5 ilmeisestikään, ei ole tullut. Tänne on tullut Pandora's Bliss, käsittääkseni sitten ei mitään muuta asetta. Nämä on ollut valmiina täällä jo, sitten on tullut tämä Bright Arachnomancer. Armori. Itselläni on tällä hetkellä noita ton verran ja Under Beast Fangia 10, näitä on ehkä vähän liikaa. En tarvitse niitä noin paljon. Mutta hankin jossain vaiheessa siis tämän, tätä en, aika kallis, tämän. Ja jommankumman näistä en tiedä, hankinko jopa, voi olla tietysti, että mä en hankia lainkaan näitä helmeä enkä näitä, koska ne on aika törkeän näköisiä. Aika helppo kyllä hankkia, mutta helppo ja helppo. Anyway. Mistä sitten? Okei, mä voisin siis esitellä tätä klassia tällä hetkellä, mikä mulla taas on. Eli tosiaankin mä tein tästä kerran jo ainakin videon Chrono Commander klassista. Ja se oli silloin huonompi kuin nyt nykyään. Mennään tonne lairiin. Juu. Eli statsit ovat tämän näköiset Chrono Commander klassilla. Eli tuollainen damage rang, aika iso, mutta ihan hyödyllinen. En niinku siis... Todellakin on sitä mieltä, että tähän kannattaa laittaa joku tämmönen. Sillä ei oikeastaan mitään merkitystä. Joku tämmönen iso rang. Ja sitten enhancementsit ovat tällaiset, eli... Oliko ase luck, ja loput ovat sitten fighteria. Kuten kuvasta näkyy. Fighteria, juu. Eli tosiaankin, kerron tämän skillestäkin vähän nopeasti, huom nopeasti. Ensimmäinen skilli on siis tämä perus, mikä näillä... Manger, Chrono Corruptorilla ja Chrono Manger klasseilla, eli stack skill, joka vaikuttaa näihin muihin skilleihin tehokkuudellansa, tai sitten ne vaan, niitä tarvitsee vaan olla, että joku skilli toimii näistä. Ja tässä takkaa 4, ja tässä on mahdollisuus, että vihollinen taunt, mä en nyt tajua, mitä se tekee, se varmaan kiinnittää muuten tämän vihollisen huomion, eli vihollinen katsoo sua päin, tai käy sun kimpuus. Ja toinen skilli taas sitten, tää on parantunut. Tässä siis on nostettu, muistaakseni, en ole ihan varma. Tässä on nostettu ainakin damage-resistansseja, eli damage-ruukia. Eli 155% vähemmän damagea iskuista. Todella hyödyllinen, kestää 22 sekuntia. Mutta katsokaa tätä manakulutusta. 15. Ja cooldowni vasta hieno onkin, 12 sekuntia. Ja tää damage-resistanssi kestää 22. Eli voisin melkein väittää, että tämä klassi on oikein käytettynä parempi kuin tämä Elemental Dragon Mancer. Uskokaa mua. Tämä on PvP-sekin aika boss.
jos käyttää oikein. Mä en kauheasti PvP:ssä suosittele käyttämään tätä viimeistä skilliä sen takia, koska sä et välttämättä ehdi käyttämään tätä. Sitten kun tämä dotti, tulee se viimeinen dotti, niin sä et välttämättä ehdi käyttämään tätä skilliä sitten. Mutta mitäs tää tekee muuta? Niin, tää antaa sitten healthia sen verran, siis suunnilleen sen verran, mitä suhu just tehty tämän temporal riftin aikana. Ja tää taas sitten tekee damagea sen verran, mitä sä oot tehnyt viholliseen just temporal riftin aikana. About tiralla mulla on nyt non-kritti tässä nyt, oliko se nyt 8000 non-critical isku tällä toistaiseksi ilman dottia. Ja sitten tämä dotti. Dotin suuruus määräytyy näitä temporal riftista. Temporal riftien mukaan. Mutta aloitetaan tästä nyt ensinnäkin. Soulataan tämä sitten. Okei, eli aloitetaan tällä. En mä opeta tätä klassia käyttämään nyt. Eli aloitan tällä. Sitten tästä vaan tälle. Sitten vaan tätä alkaa tätä toista skilliä tästä näin. Temporal rift toisen kerran. Sitten toivotan tietysti, että tulee crit oikeaan aikaan. Se oli neljäs vai kolmas, en tiedä. Otetaan yksi vielä varmuudeksi. No niin. Sitten tämä. Sitten jatketaan friftien hankkimista vaan. Noin, seurataan samalla tuota dottia. Sitten kun se on semmonen vähän yli 1000. Ei vielä, vaan seuraavaksi. Jaahas, se esti sen. Voi perhana. Tai oikeastaan se meni ohi. Tällä ei käy aina videon aikana silloin, kun äänittää jotain. Siinä käy aina tälle. Mä oon about terallaan kuollut muuten kohta. No niin, sitten tätä uudestaan. Temporal riftiä keräämään vaan. Tällä on soulonutun kapteeninkin jo tuolla piraatispaikassa. Nyt ihan helppoa tällä soulota ihan oikeasti se. Ei tää mikään soulo-klassi kyllä on mun mielestä, mutta aika helppoa. Erittäin tehokas tää on, jos tää skilli vaan toimii, siis ettei se niinku mene ohi. Se yleensä aika useasti muuten bukaa, mä voin sanoa se. No niin, se bukas taas. Kävipä hyvää tuuria taas, se bukas, mennään uudestaan. En tiedä kyllä miksi, mut joo. Ei sillä voi mitään. Se bukaa. Sitten vaan käytetään healingia. Tai sit voit sä tehdä tälläkin vaan tossa noin. Nyt lähti. No niin, nyt ei tullut niinku yhtään damaakin. Nyt se bukas oikeesti. Tai jotain vastaavaa. No niin, nyt tuli 2K aika hyvin tosta sinänsä. Eli täällä saa aika helposti iso damaakin. Tällä klassillä. En mä nyt soolota se kapteeni ja mun ei tarvitse sitä soolota eikä oikeastaan todistaa kenellekään mitään, koska kaikki ihan tietäisi, että sen pystyy täällä sooloamaan. Tai ainakin pitäisi tietää jo. Tällä pystyy ihan helposti sooloamaan se. Otetaan uudestaan. Aloitetaan tietysti tällä, että sä damakirisistan sen, että sä voit ihan huolettavaa alkaa käyttämään tätä ensimmäistä skilliä. Noin, toivottavasti tulee jossain vaiheessa toi kritikaalisku sitten. Tää vielä kerran. Voisi vähän rajoittaa tätä spämmimistä, niin ehkä se aktivoituu jossain vaiheessa sitten. Sitten tästä levaa. No nyt. No niin, 21 000 tuli siinä näitä. Huomattavasti nopeammin kävi tää soolominen, kun tuli tuo 21 crit. Siis mä en tosiaankaan saa tällä kauhean isoa damagea tällä klassilla, koska ensinnäkään mulla ei ole täyttä lakia. Mulla ei ole mikään semmonen niinku tarve saada mitään tosi isoa krittiä. En mä näe siinä mitään niinku järkeä. En turhaan isoa krittiä hankkia itsellensä. Ja mulla on sen verran tämä unstable ase, että pitäisi tulla kyllä aika iso damagea loppujen lopuksi. Tehdään testi nyt. En tiedä. PvP se ihan ok. No niin, sit lähtee tästä. Jaa, se meni ohi, hyvä. Se on muuten aika ärsyttävää, että se meni ohi ja sitten menee ohi, todennäköisesti se bukaa. Mut silti toi temporal rifti vaikutus. Tääs vaikutus lakkaa, mut tää ei yleensä bukaa, tää healing, ja se on hyvä juttu sinänsä. Se on oikeastaan tärkeä juttukin, onneksi ei bukaa. Ei yleensäkään bukaa. Voisi testata tänne. Tehdä testiin, kato, miten käy nyt, kun mä tälleen. Mä lopetan hakkaamisen. 10 000 tuli. Lopetti tuon hyökkäämisen, niin se ei lankittanut niin paljon. Mut kuitenkin, tämä video oli tämmönen, ei tässä paljon mitään se ihmeellisempää ollut. Toivottavasti nautitte tästä videosta.
katsokaa seuraava video, se olisi niinku moro sitten.